Tiimien itseohjautuvuus vaatii tietoa ja tiedon jakamiseen tarvitaan välineitä. Moni väittää, että kyse on ajattelusta ja että välineet löytyvät sitten. Edelläkävijät ovat toista mieltä. Uusien välineiden tuomaan tiedon kautta ajattelun laatu nousee. Esimerkki, killeriväline numero 1 on ollut sähköposti. Nyt sähköposti järkiintyy ja rinnalle tulee 2 muuta välinettä. Strukturoidut keskustelufoorumit pienentävät sähköpostipinoa. Kokousten välissä jatketaan keskustelua jäsennellysti. Toiseksi tiimien työpinot tulevat näkyviksi. Se tekee ketterän töiden priorisoinnin mahdolliseksi. Seuraa, mitä edelläkävijät ovat todenneet toimiviksi työtavoiksi. Se on helpoin tapa ennustaa tulevaa.